Aurinkomatkoilla oli kesällä Facebookissa kilpailu, jossa kysyttiin mieleenpainuvaa lomakokemusta. Ja sitten minä kerroin meidän 2 vuoden takaisesta Kroatian reissusta. Oltiin rannassa ottamassa aurinkoa. Alkoi tuntumaan, että nyt pitäisi saada jotain ruokaa. Sitten kun Jari toinen retkieväät siihen, niin sehän oli tosi ihana yllätys, koska sieltä tuli paikallisia erikoisuuksia ja herkkuja. Kun tuli semmoinen tunne, että tässä on nyt ollut ajatus mukana. Jari on järjestänyt näitä yllätyksiä aina aikaisemmin ja hänellä ei olekaan minkäänlaista tietoa siitä, mitä tänään tulee tapahtumaan. Piknik-eväät oli erinomaiset, tämmöinen tapastyyppinen. Sehän sopi tähän tilanteeseen aivan niin kuin, just tämmöinen paikallinen taas kerran. Jari sanoi, että no, tämä piknikki on joku vähän vaikea sitten ylittää. No aina voi yrittää. Anu alkoi sieltä sitten koria kaivamaan ja ajattelin, että sieltä otetaan kuohuviinipullo esiin ja boksautetaan se tässä juhlan kunniaksi. Mutta eihän mulla ollut minkäänlaista haavistusta. Jotain on niin monta kertaa yllättänyt, niin Hyvänen aika. Viimeksi yllätit minut piknikillä Kroatiassa. Nyt on minun vuoroni yllättää sinut. Se oli todella yllätys ja todella mieluinen yllätys kyllä. Jännittynyt tunnelma oli totta kai, sehän on ihan selvä asia. Sitten kun se lähti niin kuin menemään, niin sitten mentiin kuin linnut siellä. Aivan upea auringonlasku sinne vuorten taakse, aurinko painu. Mullahan oli ihan kyynel silmässä, kyllä se sellainen tilanne oli. Että... Kyllä tämä niin unohtumaton elämys on, että ei pysty sanoa kuvaa. Lähtisitkö silloin kanssani järvelle? Sulle sukeltaisin helmen valkea.